kamiinaa. Isänmaa kutsuu pojat. Paikalla. Teidän käskystä. Missä ollaan? Teidän käskystä. Vihollisen tankki! Huolto on aasta. Mikä on tilanne? Huomio! Teidän käskystä. Itelmaa puolesta. Isänmaan puolesta. Perkele! Käskystä! Teidän käskystä! Käypi se jotain. Tänne. Valmiina käsky. Valmiina. Paikalla. Isänmaan puolesta. Thank you.
isänmaan puolesta. Tässä rokaa. Tässä ollaan. Valmiita käskyihin. Onko kellään avuksia? Mitä pitää tehdä? Isänmaan puolesta. Ja sitten liittyy. Ja hyvä tulee. Paikalla. Niin. Aina valmiina.
yksistänne. Aina valmiina. Aina valmiina. No niin. Tässä ollaan. Paikalla. Huipu. Kodin, uskonnon ja isänmaan. Heti paikallaan! Yeah.
valmiina. Pysykää alhaalla. Vihollisen. Kyllä. Valmiina. Teidän käskystä. Valmiina ollaan. Niin. Isänmaan puolesta. Tässä ollaan. Valmiina. Mitenhän siellä kotona pärjää? Torjon valmis. Teidän käskystä. Ja hoidetaan. Valmiina ollaan. Korjaukset tehty. Teidän käskystä.
Tässä ollaan. Isänmaan puolesta. Valmiina. Jep. Isänmaan puolesta. Valmiina palkeen. Mitä pitää tehdä? Isänmaan puolesta. Käskystä. Valmiina palvelukseen. Teidän käskystä. Onnistuu. Paikallaan. Huomio. Mikä on tilanne? Valmiina. Valmiina ollaan. Huomio. Käsky ymmärretty. Aina valmiina. Huomio. Niin. Tässä ollaan. Miten maan puolella?
mikä tilanne? Toimia tarkoituksessa. Meidän käskys tänne. Käskys tänne. Käsky ymmärretty. Valmiina. Asia ymmärretty. Jop. Niin. Visanmaa puolesta. Visanmaa kutsuu pojat. Heti paikka. Huomio! Mikä tilanne?
täypisemään. Mitä pitää tehdä? Kuu liikkuu. Mikä tilanne? Aina vaan selvä. Tässä ollaan! Kyllä! Puolesta. Ikkuni.